pystyy ekan matsin. Tai ekan niin tähän backstageen. Ensinnäkin Karsina toi ohi 2-1 ja eikö se ollut ja sit 2-0 voitit. Namuttimen ja naamaa vastaan sitten olikin vähän tiukempi ottelu, mutta mitkä on fiilikset? Aika pettynyt, että lähdin kuitenkin jatkopaikkaa tavoittelemaan täältä siepöjä, Namuttimen piti olla aika helppoja voittaa. Siepö tuntui olevan aika hyvin taktiikat ajateltu niihin peliin, yllätti totaalisesti. Olisin se viimeinen peli. Koitin vielä jotain siinä lopussa, mutta ei siinä ole mitään saavaa. No, seuraavista laneista ei ole vielä hirveästi ainakaan mitään tietoa, mutta osaatko yhtä arvioida, mitkä olisi seuraava? Mulla ei ole itse asiassa mitään tietoa mistään tulevista laneista. No, päässyt on aika lähellä, niin puolen päässyt. En oo kuullut mistään. Harjoittelurutiineista, minkälainen rutiini sulla on ollut nyt tähän turnaukseen? No, nyt en oo kovin paljon ehtinyt pelata kesäaikaa. Mulla on vain 6 päivää viikossa töitä ollut. Sitten siinä, mitä sen ajan jälkeen jaksaa pelata jotain. Hyvä jos 5 peliä päivässä. Välillä vähän enemmän, en mitään. No, turnaus kumminkin meni suht hyvin tällä harjoittelumäärällä, että mitä voi niin miettiä, että paljon naama treenasi suurin piirtein varmaan se 50 matsia päivässä, kun se puhui siitä striimaamisesta tuossa yhdessä haastattelussa. Ei se loppujen lopuksi mitään meinaa, kun en mä voi sanoa, että se hyvin meni, kun Siepolle hävisi. Naamaa vastaan oli ihan iloinen, että voisi se ekan peli. Ja mites toi pääturnaus, toi Asusin turnaus, niin suomalaisille ei mennyt hirveen hyvin, niin olisit sun mielestä ansainnut paikan sieltä? En usko, että kyllä siellä oli melkein suomalaiset. No minkä takia sun mielestä ne ei pärjännyt? Se oli vaan niin paljon parempi suomalaiset. Eihän siihen mitään muuta. Naama kyllä odot, että se olisi päässyt jatkoon edes sitä lohdusta, mutta ei sekään mitään. Tätkii se 4 ja 3. Tää on selvä tekee. Hyvä Toree. Meidän olisi vielä hävit. Ei kyllä ollut lähellä. Tuossa puolella. Siinä on polttimista. Pitää hyvää ääntä.